Lue mulle hanke Sastamala. Koronaloma. Kirjoittanut Minna Levola-Konkka. Inka on 5-vuotias tyttö, joka leikkii pihassa parhaan kaverinsa Kiian kanssa. Pihassa on juuri sopivasti märkää kuraa, josta saa kepillä vedettyä mitä parhaimpia vesiojia. Niistä tulee hienoja puroja. Inka ja Kiia tekevät yhdessä pitkää uomaa Liukumäen juurelta suoraan hiekkalaatikon reunalle. Ei saa mennä, siinä on oja. Inka huutaa aikuisille, jotka meinaavat jatkuvasti astua vahingossa vesivanan päälle. Ei saa pilata meidän ojaa. Kiia jatkaa kiukkuisesti. Aikuiset pahoittelevat ja harppaavat pitkän askeleen ojan yli. Inkalla ja Kiialla on kivaa. Onneksi aikuiset eivät tänään tule hakemaan kotiin liian aikaisin, niin kuin joskus. Silloin, kun leikit ovat ihan kesken. Koko päiväkotipäivä on ollut hyvä. Aamulla on käyty kirjastossa lainaamassa uusia kirjoja lukuhetkiä varten. Paluumatkalla on poikettu siihen leikkipuistoon, jossa on paras hämähäkkikeinu. Mutta parhainta oli se, että Inka ja Kiia olivat saaneet olla jonossa pari. Aina he eivät saaneet, koska aikuiset päättävät parit. Inka, äiti tuli hakemaan! Päiväkodin aikuinen huutaa. Inka tiputtaa kepin maahan ja suupielet vääntyvät väkisin maata kohti. Eikä, ei vielä. Minä haluan vielä leikkiä. Kestää kuitenkin hetken, kun äiti juttelee kummallisen pitkään päiväkodin tärin kanssa, ennen kuin kävelee Inkan luokse. Harmi juttu, mutta kello on jo paljon. Päiväkoti menee kiinni ja kaikki muutkin lähtevät kotiin. Äiti sanoo ja nostaa Inkan syliinsä. Inkaa hymyilyttää vähän. Onneksi äiti vielä jaksaa nostaa. Sitten äiti laskee Inkan, joka halaa nopeasti Kiiaa. Nähdään huomenna. Inka antaa käsiheipat päiväkodin aikuiselle. Päiväkodissa on sellainen tapa lähtiessä. Jostain syystä aikuinen taputtaa olkapäästä ja sanoo vain: hei hei Inka. Ja lähtee katsomaan pikkulapsien hiekkalaatikkoleikkejä. Yleensä aikuinen vastaa, että huomenna nähdään. Mutta Inka unohtaa miettiä asiaa, sillä hänellä on jo muuta mielessä. Huomenna olisi keskiviikko, joka on lelupäivä. Lelupäivänä jokainen lapsi saa ottaa yhden lelun mukaansa päiväkotiin. Kiia ottaa My Little Ponyn. Minä otan myös. Minä otan Twilightin. Me leikitään niillä huomenna yhdessä. Yleensä äiti vastasi siihen: joo, hyvä ajatus. Mutta tällä kertaa äiti ei sano mitään. Kävelee vain eteenpäin ja on ihan hiljaa. Äiti, saanko ottaa huomenna Twilightin? Saanko? Inka kuulee, kuinka äiti huokaisee uudestaan ja pysähtyy. Kuule Inka, nyt on poikkeusolot. Poikkeusolot? Mitä ne tarkoittaa? Se tarkoittaa, että nyt ollaan kaikki kotona, eikä mennä päiväkotiin, kouluun eikä työpaikalle. Ollaanko me kaikki vaan siis kotona? Inka ei oikein ymmärrä vieläkään. Äiti nyökkää. Kyllä. Minä ja isä tehdään kotona töitä ja sinä olet kotona koronalomalla. Koronalomalla. Inkalla meinaa mennä kieli solmuun pitkän sanan kanssa. Korona oli tuttu sana. Se oli paha asia. Siitä on puhuttu monta kertaa päiväkodissa ja kotonakin. Koronan tarttumista piti varoa, koska sitten tulisi tosi kipeäksi ja voisi joutua sairaalaan. Koronan takia kädet piti pestä tosi hyvin saippualla monta kertaa päivässä. Esimerkiksi aina, kun tulee ulkoa sisälle. Päiväkodin aikuiset olivat jo kerran hermostuneet Inkalle siitä, että hän oli ottanut liikaa saippuaa käsiin. Lavuaari oli tullut täyteen vaahtoa ja se oli tulvinnut yli lattialle asti. Sitten Noa oli liukastunut vaahtoon, lyönyt päänsä lattiaan ja itkenyt. Kaikkein eniten oli itkettänyt ja harmittanut Inkaa. Äiti aina sanoikin, että Inka oli niin herkkä itkemään. Saippuan jälkeen käsiin pitää hieroa haisevaa desinfiointiainetta. Muskarissa Inka on kerran saanut desiä toiseen silmäänsä, kun äiti painoi pumppupullon nappia liian kovaa.
Silmää oli kirvellyt pitkän aikaa ja sitä oli pitänyt huuhdella monta kertaa vedellä konservatorion vessassa. Siksi Inka oli myöhästynyt muskarin alkupiiristä, eikä ollut ehtinyt kertoa muskarin tädille ollenkaan kuulumisia. Se asia harmittaa Inkaa vähän vieläkin. Äkkiä Inkaa alkaa pelottaa. Äiti, onko meillä korona? Inka pitää lujasti kiinni äidin kädestä. Ei meillä ole. Äiti hymyilee. Inka rauhoittuu vähän. Ehkä koronaloma ei loppujen lopuksi ole niin paha asia. Mutta nyt meidän kaikkien täytyy pysyä kotona, ettei korona koskaan pääsekään meille. Aluksi koronalomalla on aika hauskaa. Aamulla saa nukkua ihan rauhassa ja päivällä voi katsoa niin paljon lasten ohjelmia kuin jaksaa. Tabletilla saa pelata pelejäkin heti aamulla. Kivaa, kaikki me ollaan lomalla. Inka lallattaa ja kävelee leivänpala kädessään olohuoneeseen istumaan television eteen. Mutta sitten kotona oleminen vaan jatkuu ja jatkuu. Äiti ja isä kulkevat kannettavat tietokoneet kädessä aamusta iltaan, usein kuulokkeet korvilla, ja silloin kumpikaan ei kuule, mitä Inka sanoo, vaikka tämä huutaa niin lujaa kuin jaksaa. Mulla on vessahätä, mä menen vessaan. Kun huutaa oikein monta kertaa, niin äiti sanoo. Joo, hyvä juttu. Oota hetki. Ja sitten isä sanoo. Hienoa, mutta minä en voi nyt auttaa. Minulla on kokous kesken. Vanhemmilla on kokouksia tietokoneella koko ajan, eivätkä ne ehdi lähteä ulos leikkipuistoon kuin vasta myöhään illalla. Usein siellä on silloin jo pimeää, eikä ketään tuttuja lapsia. Kerran Inka rohkaistuu ja aikoo mennä juttelemaan tytölle, joka pyörii lujaa vauhtia karusellissa. Inka ei ole nähnyt tyttöä ennen, mutta päättää uskaltaa tutustua. Mutta Inka ehtii ottaa vain pari askelta tyttöä kohti, kun äiti ottaa kädestä kiinni ja kuiskuttaa korvaan. Inka, nyt on tyhmä poikkeusolo. Se tarkoittaa, ettei saa mennä toisten ihmisten lähelle, ettei se korona tule meille. Inkaa alkaa itkettää. Tämä ei ole enää yhtään hauskaa. Tyhmää leikkiä yksin. Minä en halua olla aina vaan yksin. Äiti halaa ja ottaa syliin. Olen samaa mieltä. Tyhmää on, mutta tälle ei voi nyt mitään. Inka vilkaisee tyttöä, joka on nyt pysäyttänyt karusellin ja katselee yhtä surullisen näköisenä Inkaa. Sitten tyttö heilauttaa kättään hyvästiksi ja kääntyy lähteäkseen. Inka kuulee tytön isän äänen, joka kehottaa tyttöä lähtemään nopeasti kotiin syömään. On pakko keksiä tekemistä itsekseen. Inka etsii maahan pudonneen oksanpalan ja alkaa vetää vesiojaa hiekkalaatikolta liukumäkeä kohti. Yksin. Se on tylsää, koska ei ole ketään, jonka kanssa suunnitella mutkia ja esteitä. Ei ketään, kenen päälle voisi roiskuttaa vähän kuraa. Äidin päälle Inka ei uskalla heittää rapaa edes leikisti. Äiti on sen verran vanha, ettei osaa enää leikkiä kuraleikkejä ja suuttuisi vaan kamalasti. Lopulta Inka tallaa littanaksi tekemänsä ojan niin, ettei siitä jää mitään jäljelle, ja kiipeää kiven päälle katselemaan kauempana näkyvää järveä. Järven pinnalla on vähän jäätä jäljellä, mutta ei yhtään venettä tai pilkkiä. Missään ei näy ketään. Minä haluan leikkiä kavereiden kanssa, Kiian kanssa ja leikkiä päiväkorissa. Äiti huokaa. Tiedän. Minä olen ihan yksin. Minä en halua olla yksin. Inka on surullinen aamusta iltaan. Television katselu ja tabletilla pelaaminenkaan eivät tunnu enää niin kivalta, koska Inka ei voi kertoa kenellekään lastenohjelmista tai siitä, minkä värisen sohvan hän on valinnut omaan olohuoneeseensa tabletin sisustuspelissä. Vaikka vanhemmat ovat koko ajan kotona, kummallakaan ei ole aikaa olla Inkan kanssa. Isä ja äiti tekevät joko töitä tai yrittävät järjestää mummulle ja vaarille ruokaa. Mummu ja vaari ovat niin vanhoja, ettei niiden muisti toimi hyvin, eivätkä ne tahdo muistaa syödä. Äiti soittaa usein mummulle ja muistuttaa syömisestä.
Aina mummu ei vastaa puhelimeen ja silloin on pakko lähteä katsomaan, mitä on tapahtunut. Koronan takia äitiä pelottaa nähdä mummu. Inka ei ole varma miksi. Kun äiti ja isä tekevät töitä tietokoneella, ei heidän syliinsä saa mennä kiipeämään tai kysymään tärkeästä asiasta, kuten siitä, kuka ehtisi teroittaa värikynän niin, että Inka voisi värittää ja piirtää. Silloin pitää vaan leikkiä hiljaa omassa huoneessa, mutta aina Inka ei jaksa tehdä mitään. Silloin hän kiipeää olohuoneen sohvan selkänojalle istumaan. Siitä näkee ulos suoraan järvelle. Inka istuu siinä ja kuvittelee olevansa kahdestaan Kiian kanssa ulkona veneessä ja kuvitelmissa puhaltaa lämmin tuuli. Tytöt pitävät toisiaan kädestä kiinni ja heillä on hauskaa yhdessä. Inka katselee järvelle ja ajattelee olevansa aivan yksin. Yhtenä aamuna Inka istuu aamupalapöydässä ja katselee lautasen viereen nostamaansa valokuvaa. Kaveri kuvaa Kiiasta ja Inkasta päiväkodissa. Yhtäkkiä äiti huomaa, kuinka kyyneleet valuvat pitkin Inkan poskia. Moi Inka, onko sinulla noin kova ikävä Kiiaa? Äiti laskee täysinäisen kahvikupin takaisin pöydälle ja katsoo Inkaa. On, jos minä en näe enää koskaan Kiiaa ja Kiia unohtaa minut. Inkaa alkaa itkettää yhä enemmän. Ei, kyllä tälle asialle on nyt tehtävä jotain. Äiti puuskahtaa, hakee puhelimensa ja alkaa kirjoittaa nopeasti viestiä. Kuule Inka, nyt me järjestetään sinulle ja Kiialle Skype-treffit. Inka lakkaa itkemästä pelkästä hämmästyksestä. Skype-leffit, mitä ne on? Äiti tulee viereen ja rutistaa Inkaa kovasti. Äiti tuoksuu kukkasille. Tai oikeastaan äidin hiukset tuoksuvat kukkasille, koska äiti käyttää sen hajuista samppuuta. Inka haistelee äidin hiuksia. Ne haisevat hyvältä, kesältä ja vähän jäätelöltäkin. Semmoiset videotreffit. Te saatte Kiian kanssa jutella kahdestaan niin kuin puhelimella, mutta laitetaan se puhelu tietokoneeseen, niin te näette samalla toisenne. Inka melkein hymyilee. Oikeasti, voiko lapsetkin? Totta kai voi. Minä vaan olen ollut niin hölmö, etten ole tullut ajatelleeksi koko asiaa aiemmin. Olen ollut aika tyhmä äiti. Inka hymyilee edelleen. Inkan mielestä äiti ei ole yhtään tyhmä, ainakaan juuri nyt. Isä tulee auttamaan tietokoneen virittämisessä. Inka hyppii tasajalkaa vanhempien jaloissa ja kysyy jatkuvasti. Joko se toimii? Ei vielä. Odota nyt hetki. Vanhemmat vastaavat. Mutta lopulta Inka istuu olohuoneen pikkupöydän vieressä jakkaralla avoimen tietokoneen edessä. Ensin ruudulla näkyy pelkkää mustaa, mutta sitten kuuluu pari kilausta ja Inka näkee Kiian iloiset kasvot. Kiian vaaleat hiukset ovat kahdella palmikolla ja Kiialla on päällään sama violettinen mekko, joka on Inkalle tuttu päiväkodista. Hei Inka, kuuletko sinä mitä minä sanon? Inka on niin iloinen, että melkein unohtaa miten puhutaan, mutta onneksi ei kuitenkaan unohda. On pakko nousta jakkaralta seisomaan ja pomppia pari kertaa ilmaan, koska olo on niin kevyt. Kuulen minä tosi hyvin. Minulla on ollut kaamala ikävä sinua. Niin minullakin. Kato, minulla on yksisarvinen. Mä sain sen sittarista, kun me käytiin siellä. Inka näkee valkoisen yksisarvisen Kiian kädessä ja juoksee heti hakemaan Twilightin, jotta Kiia näkisi sen. Inkaa naurattaa koko ajan. Yhdessä kaverin kanssa on vaan niin kivaa. Kuunnelman työryhmä. Miikka Kerkkänen ja Hanna Kervinen. Kuunnelman ääninäyttelijät. Julia Viitaniemi, Venla Stoll, Jarkko Mäkipää, Maija Väisänen, Riina Peltonen, Miikka Kerkkänen. Teksti Minna Levola-Konkka. Kuvitus Hanna-Riikka Art. Musiikki Sebastian Pangal, Preserving Community, Rhythm Scott, Baby Steps, Purple Rainbow, Let the Children Play, Alon Perez, I Remember Now. Tekninen toteutus ja ohjaus Miikka Kerkkänen.
Lue mulle hanke Sastamala, Sastamalan kaupunki, Pukstaavi Suomalaisen kirjan museo ja Suomen kirjainstituutti. Yhteistyössä alueviesti. www.pukstaavi.fi